Morjesta vaan, täällä ollaan taas mökillä kaikkien koirien kanssa ja tällä kertaa mulla on niille erittäin mielenkiintoinen laite mukana, niin tämä on pitkään haaveillut, että mä kokeilen opettaa jollekin meidän koirista semmoisen automaattisen pallonheittokoneen käyttöä. Mielenkiintoista nähdä, että ymmärtääkö ne sen toimintaperiaatteen ja leikkiinkö ne sillä ihan silleen itsenäisesti. Musta tuntuu, että näistä meidän koirista Mysti saattaisi olla semmoinen, joka sen koneen toiminnan saattaisi oppia. Sitä ennen mulla on täällä mökillä pieni urakka luvassa, nimittäin tuota pihaa pitäisi siistiä ja tehdä paljon pihatöitä, ajaa nurmikkoa ja siimaleikkurilla myöskin vähän siistiä tuota pihaa. Ja tuosta hommasta paljon mukavampaa tekee äänikirjojen kuuntelu, joten tää video on kaupallinen yhteistyö BookBeatin kanssa. Jos käytätte koodia vinkaret tai klikkaatte tuota linkkiä tuolta videon kuvauksesta, niin uutena BookBeat-käyttäjänä voi kokeilla BookBeat Basickiä 45 päivää maksutta. Mä oon nyt itse kuunnellut Seth Rogenin vuosikirjan nimistä kirjaa. Siinä on paljon hauskoja tarinoita Seth Rogenin elämästä ja Hollywoodin erikoisista kohtaamisista. Erityisesti jäi itsellä mieleen tarinat Tom Cruisen, George Lucasin ja Nicolas Cagein kohtaamisista. Tuo kirja oli aika hauskasti kirjoitettu ja siinä oli myös paljon trippaavia sekoilutarinoita kaiken maailman sienien ja huumeiden kanssa kikkailusta. Ja ylipäätään oli tosi jees kuunnella, kun se oli Antti Holman lukema. Sitten mä oon kuunnellut Bill Brysonin Keho-tietokirjaa, joka on täynnä semmoisia uskomattomia faktoja meidän elämästä ja siitä, miten meidän keho toimii. Paljonko esimerkiksi ihmiskehon alkuaineet maksaa ja kuinka pitkälle me oikein päästäisiin, jos meidän solujen DNA venytettäisiin pitkäksi janaksi. Äänikirjojen kuuntelu on myöskin tosi rauhoittavaa ja joitain se voi auttaa nukahtamaan ja miksi genre aina ennen nukkumaanmenoa onkin true crime? Mikäs se mukavampaa on, kun nukahtaa sellaisen kirjan äärellä kuin Äitimme on sarjamurhaaja. Varmasti hyviä unia tiedossa. Yhden kirjan kuuntelin myöskin, joka kertoo pimeän verkon kaikista karseimmista jutuista. Ja tuota kirjaa mä en voi edes suositella, koska siinä oli niin järkyttävää sisältöä. Silti se oli pakko kuunnella ihan loppuun asti. Mutta uni sinä yönä ei kyllä tullut. Tsekkaa linkit tuolta videon kuvauksesta ja ehdota ihmeessä videon kommentteihin myöskin lisää uutta kuunneltavaa. Hyviä kirjaehdotuksia otetaan aina vastaan. Täällä äänestä päätellen joku muukin vähän pihahommissa kuuluu jäätävä raivaussahan ääni tuolta. Mun pitää nyt kyllä käydä Säkylän metkahinnassa nimittäin. Täältä löytyy ruohonleikkuri, mutta siinä ei ole bensaa. Se ei käyntiin lähtenyt ja mun pitää myöskin hakea kumisaappaat itselleni. Semmosta unohtu ottaa mukaan, niin saa tänne sitten semmoset mökkisaappaat. Yksi kolmas asia on myöskin nimittäin kunnolliset grillipihdit. Täällä on semmoset ihan pikkaset pihdit ja aina kun niillä yrität tossa vähän pallokrillin kanssa sählätä, niin näpit palaa. Täällä on vähän päässyt nyt heinää kasvamaan aika paljonkin ja osa näistä alueista täällä on tommosen nurmen peitossa, joten koitetaan saada tästä pihasta siisti, niin pystytään tässä koirien kanssa vähän kikkailemaan paremmin ja ei tuu sitten niin paljon punkkeja, jos täällä on jotain pitkää heinikkoa, kun siellä ne viihtyy. Let's go! Jaahan, mitäköhän tästä nyt tulee, kun etelän vetelä pääsee ruohonleikkurin kanssa sähläämään. Mä oon saanut kuin pari kaistaletta tuolta vedettyä ja ruohonleikkuri nyt vaan siis sammoo eikä käynnisty enää. Mutta tää metsin patentti toimii kyllä hyvin. Tuommoiset pienet nappikuulokkeet ja kuulosuojaimet päähän, niin hyvin pystyy kuuntelemaan äänikirjoja samalla. Mut siis mä en nyt tiedä mitä ihmettä tapahtuu, kun toi ei vaan lähde käymään. No yritetään nyt uudestaan kuitenkin. Tota hemmetin ruohonleikkuria saa niin koko aika olla vetämässä käyntiin. Se aina vähän väliä sammuu, siitä loppu bensakin tossa. Mä oon kyllä ihan hyvin saanut täällä jo ajettua, mutta tässä olisi vielä ton ulkomökin ja tää rinteen ajelu kesken. Sen jälkeen pitäisi myöskin vähän siimaleikkuroida. Äiti toi tänne jotkut ihan jäätävät systeemit. Jonkun kunnon raivaussaha, missä oli aika hurjan näköinen terä. Vähän jännittää sen käyttö. Sillä saa melkein nämä puutkin katkottua. Se näytti sen verta hurjalta, joten pitää olla varovainen sen kanssa, ettei sillä osu mihinkään kovaan kiveen taikka ylipäätään.
suoraan johonkin mökin reunaan. Tää on kyllä tosi siis mukavaa hommaa. Mä tavallaan kyllä tykkään tästä ja ihan niinku hyvää liikuntaakin. Älykello sanoo, että aktiivisuus 251%. Mä oon nyt varmaan 5 tuntia. Hyvin ahkerasti koettanut karsia näitä niittyjä täältä. Nämä meitsin leikkurit on aivan hullut. Mutsi oli käyttänyt ihan hulluna rahaa tommoseen kunnon raivausleikkuriin. Tossa on tommonen jäätävä terä. Sillä kyllä saa ihan sika hyvin näitä maastoja täältä nyt siistittyä. Tule vaan. No niin. Vihdoin pääsitte. Nyt on kiva temmeltää, eikö oo? Nyt on kiva temmeltää. No niin, ota pallo mukaan nyt. No niin. Ai että, meillä on täällä nyt teille hyvät kiihdytysradat. Vähän kivempi juosta täällä nurmikolla nyt. Musta on tullut aivan puutarhuri nytten. Mun oli pakko tossa vähän vielä haravoida ja sitten mä vähän kattelin noita nurkkia tossa vielä silleen, että no jos mä nyt vähän tosta vielä ruohonleikkurilla siistin, pakko oli vielä vähän alkaa säätää ja nyt mun silmät näkee koko aika jotain nurkkia, mitä pitäis vähän vielä ruohonleikkurilla ajella. 23 000 askelta tullut tänään, joten voin kertoa, että meitsillä on pikkasen semmonen nahkee olo. Mä oon aivan niinku hiestä märkä ja laitoin tossa just saunan päälle, että päästään vähän sinne peseytymään. Mutta nyt on oikeasti hyvä mieli. Siis mä jotenkin tykkään ruohonleikkuusta sen takia, että siinä näkee heti sen työnsä jäljen. Saman tien näyttää siistimmältä toi piha, eikä se ollut läheskään niin tylsää, kun tossa samalla kuunteli kirjaa, niin meni ihan itsestään. En tiedä kuinka hygienistä on, mutta siis mä oon täällä mökillä pessyn näitä perunaita tiskiharjalla. Ei ehkä kovin järkevä idea. Ja nyt mä löysin täältä tämmöset hanskat. Miten mä en oo näitä ennen löytänyt? Nämähän on ihan super paljon paremmat. Perunahanskat on 5.5. Otu pottuina. Potato. No niin, viime kerrasta oppineena. Ei laitettu ihan niin paljon hiiliä tänne ja jätettiin tänne toiselle puolelle vähän niinku tilaa. Ei laitettu sitä ihan piripintaan tohon noin mitä hiiliä, niin nämä kasvikset saa täällä lämmetä rauhassa eikä pala sitten. Jätetään se vähän tolleen auki vielä, niin se ilma siellä vähän niinku pyörii. Nyt onnistu ruoka ja grillailut. Ainakin toivottavasti. Ehkä mä alan pikkuhiljaa masteroimaan tuon grillin käytön. Maistetaan tätä sinihomejuusto valkosipulimakkaraa. Noho, on kyllä paljon makua. Hyvä, ihana rento fiilis täällä nyt. Ja Soniakin tulee kohta tänne mökille. Koirat varmasti innostuu ihan sikana. Ja... Joo, täältä sinne hyppäsin. Mitä täällä tapahtuu? Mitä ihme? Ei nyt sinne autoon voi hypätä. No moi, mummo! Ai että, tuo sauna teki kyllä niin hyvää tämmösen työpäivän jälkeen. Kunnon puutarhahommia ollut meillä tänään. Kaikki paikat ihan kipeänä kyllä. Tekee ihan hyvää välillä siistiä tuota pihapiiriä, niin ei pääse noi kasvit tänne ihan vallottaan tätä maisemaa. Nyt meitsi tässä hetken kattelee telkkaria ja sit pitää tossa vähän viritellä podcast-nurkkausta. Tää on kyllä ihan parasta tulla tänne tekemään jotain töitä. Editoimaan ihan mitä vaan. Ylipäätään hengailemaan tänne. Noitten koirienkin kanssa on täällä niin helppoa, kun ne voi tuohon pihalle päästää sekoilemaan. Ja ne myöskin todellakin nauttii olostaan täällä. Kerrankin pääsi kaikki mukaan tänne mökille. Ja huomenna voitais kokeilla opettaa Mystille vähän sen pallomasiinan kanssa työskentelyä. Siitä tulee erittäin hauskaa. Toivottavasti nuo koiratkin innostuu siitä masiinasta. Täältä löytyy nyt meidän automaattinen pallon heitin. Pallo tiputetaan tänne täältä päältä. Se menee tommoseen laukaisukoloon tuonne ja siitä se sitten ampuu sen automaattisesti. Tässä edessä on liiketunnistin, eli se ei ammu sitä palloa, jos siinä edessä on joku. Tuon liiketunnistimen pitäisi 2 metrin etäisyydeltä tunnistaa liikettä. Eli kun koira on siinä edessä, niin silloin se ei sitä ammu. Eikä se sieltä nyt luultavasti kovin kovaa lähde muutenkaan. Täällä lukee, että 2,5–9 metrin etäisyydellä tällä pystyy niitä palloja laukaisemaan. Täällä on 2 säätöä, sille pituuden
koirelle säätö ja säätö sille, että missä kulmassa se lähtee. Eli lähteekö se vähän niin kuin laakana vai lähteekö se 45 asteen kulmassa korkeassa kaaressa sitten. Tänne menisi tämmöisiä isoja paristoja, 6 kappaletta, joten tää toimisi vähän niin kuin langattomasti. Ottaa vaan messiin johonkin puistoon ja siellä sitten harjoitella tämän kanssa. Mutta tässä on myöskin virtajohto, joten mä aion käyttää sitä. Täällä lukee, että koiran pitää vähän totuttautua siihen ääneen, mikä tästä lähtee. Ja ehkä semmoiselle ääniherkälle koiralle en tätä välttämättä suosittele. Ja tätä muutenkin on ehkä parempi kokeilla täällä pihalla, niin se ei pidä niin kovaa ääntä. Jes! Onko palloja? Palloja! Minkä pallon sä ne otat? Onks liikaa? Liikaa vaihtoehtoja. Otetaan yksi vaan. Tuo pallo. Mist? Tuo pallo. Mist? Joo. Mist tän? Irti. Hyvää! Vau! Wow. Heti ekana. Tuo pallo. Tänne. Irti. Yes! Wow! Tää on nyt ihan uskomatonta. Miten sä onnistuit heti tuomaan sen sinne? Tää. Misti. Tuo pallo. Tuo pallo. Misti. Tuo pallo. Tuo. No niin, sä otat sieltä sen. Tää. Tuo pallo. Yes, wow. Miten sä osasit heti? Tää. Ai, hetkonen. Ootko salaa harjoitellut? Misti, ota pallo. Tänne. Yes. Kone. Yes. Hyvä. Mä en nyt ole ihan varma, osaanko mä sitä kouluttaa oikein. Sä kyllä saat sen sinne, mutta en mä usko, että se tois sen tonne automaattisesti vieläkään. Pitäisikö meidän kokeilla vähän, että minkälaista ääntä se pitää? Nysti. Odota siinä. Nysti on kyllä vähän semmoista imuria ja kaikkien muidenkin ihme laitteiden perään. Et musta tuntuu, että jos tää pitää liikaa ääntä, niin se kyllä alkaa vaan kyttää tätä hemmetin konetta, kun se aina haluaa hyökätä kaikkien niinku imurien ja muiden tommosten laitteiden kimppuun. Oho, sehän lähti. Hyvää. Hyvä Mysti. No, hyvä. Joo, hyvä. Hae pallo. Hyvä. Yes. Onko kivaa? Tuo tänne. Tuo tänne. Mysti. Tuo tänne pallo. Tuo tänne pallo. Tänne näin. Tuo pallo. Tuo pallo. Ota pallo. Mysti, ota pallo. Ota pallo. Täältä. Koska. Irti. Yes, hyvä! Jee, vau! Wow. Oi että, kun on kivaa! Koska? Yes, päästä. Hyvä! Hyvä! Jee! Onko kivaa? Irti. Yes, hyvä! Nyt se piippas, kun Mysti oli siinä edes. Jee! Ai että, se on innoissaan, mä en kestä. Muutaman kerran sain sen tonne tiputettua, mutta en mä tiedä, osaako se nyt vielä itsenäisesti sitä käyttää. Mut kyllä se nyt innostui tosta ja ei se niinku tunnu ainakaan pelkäävän mun mielestä tota laitetta. Se kuitenkin pitää yllättävän kovan äänen. Ja se voi olla koiralla vähän silleen jännittävä, mutta sitä pitää palkita aina, jos se on silleen nätisti, niin kyllä se siihen tottuu. Ja kyllä se ainakin lähti sen pallon perään, mikä oli erittäin positiivinen juttu. Milahtuu tänne. Odot. Odot. Kato, mikä sieltä tuli. Yes. Hyvä. Onko se vähän outo laite? Odot. Jee, ota. Hyvä. Jee. Onko ihanaa? Milo lähti tonne rallattelemaan. Jes, ota vaan! Ihana juttu, eikö? Ihana juttu. Joo, ei se ammu sitä, jos siinä on edessä joku. Milo, tule tänne. Odot. Mene vaan, kato, hyvää. Oh, ihana pallo suussa. Tule tänne, Ines. Tule. Odota, Ines. Katso. Mikä se on? Hyvä! Jee! Ihana juttu! Jee! Pallo tuli!
Iineksen kanssa olla vähän varovainen, kun se on noitten äänien irti, irti. Sä oot ihan kuolas. No niin, joo, hyvä. Kato. Hieno juttu on. Tule Iines. Yes. Hyvä, odota. Odota, katso. Vau, kato. Hyvä. Kyllä Iines ainakin tosta pallosta on ihan fiiliksissä. Onko se kiva? Kiva pallosysteemi. Kato Iines. Kato, katso. Vau. Hyvä. Hyvä, joo, ei se tee mitään. Kato Iines. Hyvä. No niin. Mene. Odota siinä. Odota, katso. Vähänkö kivaa? Iines, onko meillä mukavaa? Iinestä ehkä vähän epäilyttää toi masina. Kato. Joo, hyvä. Tosi hyvä. Ihme masinoita isä sulle ostaa. Oli tää pallokone kyllä ihan hauska laite ja koiratkin innostui sen kanssa leikkimään. Ne oikein alkoi odottamaan sitten jossain vaiheessa, kun ne tajusivat, että kun se kone pitää jotain ääntä, että sieltä kohta lentää pallo ja ne oli ihan niin kuin vaani sitä ja lähti sitten kauhean spurtin kanssa sen pallon perään. Pikkasen ehkä vielä vaaditaan harjoittelua Mystin kanssa, että se tajuaisi sen, että se pallo pitää tiputtaa nimenomaan tänne päälle ja sitten se ampuu uuden pallon siitä. Monta kertaa se kyllä tiputti sen tänne, mutta se vaati sitä, että itse oli tässä vähän niin kuin vieressä ja piti kättä vähän niin kuin tässä ja sanoi sille, että irti. Se monesti toi sen kyllä tuon pallokoneen lähelle, mutta se tiputti sen tähän viereen, joten pikkasen vaaditaan vielä harjoittelua, että se osaa tuoda sen nimenomaan tänne päälle. Ja olisi niin hauska nähdä, että se innostus oikein leikkimään itsenäisesti tuon pallokoneen kanssa. Kyllä mä veikkaan, että se saattaisi vielä onnistua, kun vähän lisää treenataan. Ainut miinus tässä koneessa on ehkä se, että tää pitää aika kovan äänen, kun se pallo laukastaa. Se on semmoinen vähän muovinen pamaus, joten koirat saattaa siitä kyllä vähän hämmentyä. Mutta kyllä meidän koirat siihen ihan hyvin tottu. Iines oli ehkä ainut, joka oli pikkasen semmoinen niin kuin epäileväinen tuosta laitteesta, mutta ei se mitenkään peloissaan ollut kuitenkaan. Täällä on ollut nyt erittäin kiva mökkireissu muutenkin. Kiva, kun saatiin kaikki koirat mukaan. Multa aina kysellään, että mitä niille kuuluu ja hyvää kuuluu. Iines on jo 11 vuotta, me sanotaan sitä mummu koiraksi, mutta sen menosta ei kyllä todellakaan huomaa, että se on jo vähän vanhempi koira, koska tuntuu, että se on noista koirista kaikista leikkisin ja edelleen sillä on aina joku touhu päällä. Se aina tuo jotain lelua ja etenkin jos on vieraita kylässä, niin niille varsinkin sitä lelua viedään koko aika syliin ja haluttais leikkiä. Siltä ei kyllä energia lopu, mikä on tosi kiva, että vaikka se on jo vanha, niin sillä energiaa riittää ja hyvin pärjää näiden meidän nuorempien koirien kanssa. Vähän sillä on ehkä jo sumeet silmät, pikkusen semmoista kaihia niissä ja kuulokin on ehkä vähän heikentynyt, kun välillä sanoo ruokailun yhteydessä ole hyvä, niin se ei välttämättä kuule sitä, jos on jossain kauempana. Välillä sen kanssa on ollut kyllä jotain lääkärireissuja ja on joskus ollut aika ikävässäkin kunnossa, mutta se on kuitenkin tullut taas kuntoon. Mystikin on jo 6 vuotta, se aina Sonen kanssa käy Agility-kisoissa ihan SM-tasolla ja @mystisesti, niin sieltä löydätte Sonian Agility-meininkejä. Sinne se aina päivittelee niitä meidän koirien kuulumisia ja laittaa paljon kaikkea kisavideoita. Melkein joka viikonloppu se on kyllä jonkun koiran kanssa kisoissa. Nyt Sonia on kyllä käynyt paljon Milon kanssa kisoissa. Milokin on jo 2 vuotta ja se on nyt viime aikoina paljon käynyt näyttelyissä sekä maastojuoksukisoissa. Ja itse asiassa tämän mökkireissun aikana Sonia kävi Milon kanssa maastojuoksukisoissa ja sieltä tuli 2. sija ja pari semmoista ruusuketta pärjäsi tosi hyvin. Muutamia semmoisia sijoituksia ja sertejä se tarvisi noista maastojuoksukisoista ja näyttelyistä, että siitä tulisi semmoinen muotovalio. Milo on kyllä nykyään niin kiltti poika, siis se jossain vaiheessa kyllä pentuna tuhosi kaikkea asioita, muutaman mun lippiksen se söi ja tuntui, että aina kun tuli kotiin jostain, niin oli joku asia tuhottu sohvalle, oli otettu joku talouspaperirulla tai joku roska jostain
kaivettu ja revitty se aivan säpäleiksi. Mut nyt se ei ole pitkään aikaan kyllä tuhonnut mitään, mikä on erittäin kiva juttu, koska itsekin tosi usein unohtaa jonkun lippiksen sohvalle tai jonnekin olohuoneen pöydälle, niin se tulee aika kalliiksi äkkiä, kun se alkaa jotain lippiksiä syömään päivittäin. Mut nyt se ei ole kyllä pitkään aikaan tehnyt sellaista. Ja ylipäätään täällä mökilläkin, kun mä oon edellisillä kerroilla sen kanssa täällä ollut, niin sitä on ollut tosi vaikea saada esimerkiksi takas tonne sisälle. Se kyllä koko aika nytkin haluu tänne ulos. Mutta nyt kun se on takaisin sisälle kutsunut, niin se on paljon paremmin totellut ja ollut ehkä paljon kiltimmin täällä nytte. Kyllä noi koirat on itselle tosi tärkeitä ja niiden kanssa on aina mahtava touhuta. Ja mä oon täällä nyt noin viikon hengaillut, pitänyt pari semmoista rennompaakin päivää ja välillä tehnyt töitä, editoinut ja nauhoitellut podcastia ja vaikka mitä. Ja mä tossa just mökin siivosin ja nyt mä lähden kotia kohti. Kiitokset BookBeatille tämän videon sponsoroinnista. Oli oikein lepposta tehdä täällä pihatöitä, kun kuunteli samalla vähän äänikirjoja. Muistakaa hyödyntää tuo tarjous. Kannattaa ehdottomasti kokeilla, se on todella rentoa ja saa tommoset askareet kyllä sujumaan paljon jouhevammin. Laitahan videolle tykkäystä ja me nähdään taas ensi videoiden merkeissä. Siu. Morjens!